system. Aina ulospääsy on kuolema. Niin mestari sanoo mulle. Hei. Täällä on hyvin voimakas Pyhän Hengen läsnäolo, joka on yhtä aikaa murtava että eheyttävä. Siinä mielessä murtava, että siinä kokee sen oman, voisiko sanoa, syntisyytensä Jumalan edessä. Ja siinä mielessä eheyttävä, että kokee samalla, että yhtä aikaa kun on murtunut, niin Jumala rakentaa ja tekee uutta. Se on hyvin hoitava Pyhän Hengen läsnäolo. Ja sellainen keskinäinen kunnioitus ja rakkaudellisuus on hyvin voimallista meidän tilaisuuksissa. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa.